No niin. Tarvis taas joku video. Videopätkä laittaa neti. Ihanaa maailmaa. Kaiken maailman viherpiipertäjiä ja kaikkien iloksi tai suruksi. Ihamin laivaa. Joo, tosiaan tämmönen pieni palanen jäljellä tästä kuusikosta. Pirunätti kuusikkoa, mutta kaikki hyvä loppu aikanaan. Tääkin oli, tätäkö olisi ollut se 5 hehtaaria, niin olisi tullut tavaraa oikein urakalla. Kaikki hyvä loppu aikanaan. Siitä meni latva poikki. En ruppee sen ihmeemmin höpöttämään, mikä puu nyt tehdään mistäkin. Kai sit jokainen näkee mikä. No siitä nyt tuli laho, sen verran mä en voi sanoa. Ja oikein tiedä mitä tässä nyt sit viittii höpötellä. Kone nyt on 1270G. Tämmöseen leimikkoon kun nyrkki silmään. Vittu. Se meni melkein vituiksi. Sahasinko mä jossain vaiheessa vähän kiveä vai minkä takia se näin? Mahdollinko painottaa vähän liikaa? Jos tässä nyt jotain höpöttelisi, niin jos noihin, mitä tuolla on tullut kaiken maailman kysymyksiä tähän alaan liittyen tai ylipäänsä tähän hommaan, niin yksi on varmaan se, että millain tähän alalle pääsee. Se on kans vähän kaksipiippunen juttu, että pääseekö suhteen vai pääseekö sille, että sä oot oikeesti potentiaalinen työntekijä. Et jos ne housut vilkkuu siellä polvisasti ja sä menet ensimmäisen kerran joltain yrittäjältä kysymään, että pääsitkö töihin, niin nostakaa nyt jumalauta ne housut ainakin ylös asti. Voin melkein vannoit, että tasatarkkaa tuu saamaan ikään minkäännäköistä työpaikkaa. Et melkein jonkinnäköisissä työvaatteissa ehkä. Saatikka sit puvutakin päällä sun muut, et vähän nyt kannattaa erottua siitä kehäkolmosen sisäpuolella olevasta porukasta. Vaikkei niissäkään nyt tietysti mitään vikaa oo paljon. Mutta semmonen nyt, mikä nyt ehkä tuli ensimmäisen mieleen. Ja. Sitten joku kysymys oli, että mistä mä musiikkia kuuntelen. No radio nyt tietysti on, mutta en mä siitä ole kuunnellut oikeastaan pitkiä aikoihin yhtään mitään. Et radio tai kaiuttimien kautta tietysti musiikki kuuluu, mutta se on sitten taas Bluetoothin kautta yhdistetty toi tabletti siihen, että sieltä tulee kuunneltua äänikirjoja ja kaikki suomalaiset elokuvat ja sarjat, ne on YouTubesta 10 000 kertaa katsottu, että niistä nyt ei ole kyllä sellaista sarjaa tai elokuvaa, mitä ei ole tullut kuunneltua. Et katsomaan tässä nyt ei oikeastaan pysty yhtään. Mutta ehkä se kuuntelukin riittää, saatikka sitten
radio iäikuiset peräpukaman mainokset ja kaiken maailman satana. Mitä se nyt kaikkeen paskaa nyt sit niissä mainoksissa kuunnellaankin. Samat iäikuiset musiikit tulee melkein minuutille samoihin aikoihin joka päivä, niin ei meikäläisen hermo ei kestänyt sitä. Yli 10 vuotta sitä tuli kuunneltua, niin se riitti kyllä meikäläiselle se. Ja työajoista nyt oli joku kysymys. Se nyt tietysti riippuu niin paljon taas pomosta ja niin päin pois. Mut meillä se niin menee, että oikeastaan jos vaan leimikoita on, niin töitä saa tehdä niin paljon kuin sielu sietää, että ei oo ikinä ei oo tullut sanomaan ketään, että töitä ei saisi tehdä. Silloin kun on töitä, niin silloin niitä tehdään, ja silloin kun ei oo, niin sitten tehdään vähän vähemmän. Sillain se menee. Kelirikko alkaa todennäköisesti pian pukkaamaan päälle, että alkaa leimikot vähän käymään vähin. Ei nyt todennäköisesti kyllä kauhean montaa leimikkoa nyt enää pitäisi olla, mutta katsotaan nyt. Muutama päivä tekee ihmeet, jos nämä kelit nyt vaan tämmösen jatkuu, että aurinko helottaa taivaalta ja yli 10 astetta on lämpötilan jäkkiä, se siitä sit muuttuu taas. Koko talvi oikeastaan tehtiin, tai no koko talvi, lopputalvi tehtiin melkein pääsääntöisesti pelkkiä harvennuksia, montaa aukkoa. Ja viimeisen puolentoista kuukauden aikana tai kahden kuukauden aikana oikeastaan tehty, että jotain ihan pieniä silloin tällöin tuli vastaan, mutta pääsääntöisesti ne oli tietenkin talvikohteet, että suolla päästettiin sitten menemään, että toi kesä kun taas tulee, niin päästään sitten taas aukkoa paukuttamaan, mikä nyt tämä kokoisella koneella nyt tietysti on kaikkein mielekkäin tehdä. Ei tää nyt oikein ensiharvennus kauhean mielelläs teet. Vähän on kömpelö toi koura kauhean pieneen puuhun ja muutenkin ne ajourat pakkaa olemaan aika iso ja pienes leimikos tai pienipuises leimikos. Ja katsotaan mitä aika tuo tullessa. Kyllä se ihan hyvä olisi johonkin huoltoonkin pikkuhiljaa päästä tätä koneen kanssa. Tarvitsis muutamia sylinteritiivisteitä päästä vaihtelemaan ja muutamia letkuja vähän ennakkoon vaihtamaan, niin ei tarvii niitä sit mettäs alkaa räpiköimään. Silloin se nyt tietysti hajoaa se letku tai ihan mikä vaan osa, kun tulee vettä tai 20 pakkasta. Se on melkein se vakio. Mitäköhän tässä nyt sit seuraavaksi puhuisi? En tiedä, kai sitä nyt taas tässä hetkeksi aikaa oli höpöttely. Tämmöstä nyt
tässä nyt aika paljon on ollut näitä nuoria kavereita, ketä on näitä videoita kattellut, niin siitä kysynyt, että voisiko ottaa tai tehdä otannasta jonkun video, mutta mulla on kameran ainoastaan, millä mä nyt tätäkin kuvaan, niin puhelin, et ei oo minkäännäköisiä, mikään helvetin GoPro-kamera, niin se mahtoo olla, ei oo. En oo sellaisia ikään harkinnut ostavan, enkä tuu ikään ostamaankaan, kieltä tää nyt on ihan niinku huvikseen näitä videoita, et ei se nyt oo mikään niinku jos ei tää laatu riitä, niin sit tarvii olla vaan tekemätin tai kattomätin. Kyllä se nyt näillä videolaaduillakin, mitä nyt on, niin pitäis tarpeeksi tarkka kuvalaatu olla. Et niin tosiaan, joku sitä kysyi just, että millä kuvaa, niin en tiedä, joku Samsungin paska tuo puhelin on, että näyttö on ollut rikki jo yli, no se nyt varmaan ehti olemaan kuukauden vanha koko puhelin, kun se jo hajosi. Mallista en tiedä, kun niitäkin tulee, kun sieniä sateelle, ei pysy enää itsekään mukaan. Juu, siinä oli yksi vastaus myös siihen. Samsungin. Ja. Sellaista. Jees. Tämmöstä jatketaan harjoituksia.